Itse asiassa ja rehellisesti sanottua, totta kai työkokemusta. Se on eka, mitä me katsomme, kun saadaan CV. Sitten me katsotaan ekana, että onko työkokemusta tästä paikasta, mihin hae. Mutta jos ei ole kokemusta, ja se riippuu myöskin todella paljon meidän asiakasyrityksistä, että joskus se on niin, että jotkut vaativat, että on työkokemusta jostakin, ja sitten jotkut sanovat, että jos on työkokemus, se on hyvä, mutta jos on hyvä työmotivaatio, työasenne, se on myöskin hyvä. Eli se on se toiseksi, mitä se on seuraavaksi, mitä me katsotaan sitten, se on juuri se työmotivaatio, työasenne, minkälainen persona oot, miten aktiivinen oot. Kyllä, se on merkitys. Se juuri jos joku katse suoraan sinun silmiin ja millä tavalla juuri koko elekielellä toimii, se kyllä on tosi tärkeää. Juuri sä huomaat, miten se on joku rentoutunut vai onko stressiä, ja sitten jos huomaan, että se on todella jännittää, sitten mä aina sanon, että relax, että calm down, kaikki menee hyvin, ja mä yleensä yritän olla myöskin ihan, tiedätkö, pukeutua juuri sellaiset vaatteet, mihin on hyvin olla vain, että on hyvä mieli, että ei näyttää työnhakijalle, että olen jossakin korkeampi, koska en ole missään nimessä, että se on hyvä mieli sitten keskustella myöskin. Eli kyllä se kontakti ja elekieli on todella tärkeää. Ja joskus kun joku vain, tiedätkö se millä tavalla juuri vastaa, että jos mä kysyn, että okei, kerto vähän itsestäsi tai kerto vähän työkokemustasi, ja sitten se kertoo muutama sana ja ei halua enemmän kertoa. Se on vähän kuin hälytysmerkki, että okei, eli minkälainen persona sä oot oikeasti ja haluatko oikeasti saada tämän työpaikan. Ja totta kai pakko muistaa myöskin tässä tapauksessa, kun haastattelen, että mä haastattelen eri henkilöitä eri maista. Eli se on kyllä se, että eri kulttuuri se on myöskin. Ja mä kyllä tiedän, että esimerkiksi kun itse alkuperäisesti olen Puolasta, mä olen sellainen, että kuumaverinen voin sanoa ja paljon elekieltä mä käytän, koska se auttaa mua. Mutta mä tiedän, että esimerkiksi ne, jos on Intiasta kotoisin, he käyttäytyvät eri tavalla kuin minä esimerkiksi. Ja taas jos suomalaisten kanssa, se on myöskin vähän jo isompi haaste, kun se on sitten, että eivät suomalaiset käyttää niin paljon elekieltä. Eli pakko muistaa myöskin tästä, että me ollaan eri kulttuurista joskus, ja pakko ottaa se huomioon myös. No kuin jo sanoin, että kyllä kannattaa katsoa, mitä pukeudut päälle, että ei mitään likaiset vaatteet esimerkiksi, mutta sellaiset vaatteet, että sinusta tuntuu olla, kuin sinulla on mukava olla. Koska jos joku käyttää joka päivä jotain, tiedätkö, t-shirt ja yhtä äkkiä laittaa jotain puku, sitten ei se tule melkein tästä mitään, koska se ei viihdy hyvin. Eli se tärkein on, että se henkilö viihtyy hyvin omassa vaateissa. Totta kai puhdaat vaatteet, mutta muuten ihan sama se on kyllä. Tämä on kyllä tärkeä kysymys, mutta se ei ole yksinkertaista vastauksia. Se on vain sen takia, että riippuu yrityksestä, mihin me haetaan, koska jotkut yritykset se on niin, että he vaativat, että se on suomen tai ruotsinkielinen, ja taas toiset yritykset, se on heille ihan sama, jos englanniksi puhuu. Että tärkein on, että on yksi kieli, että me voidaan kommunikoida hänen kanssaan, mutta tärkeintä on, että on se yksi kieli. Eli onko se suomi, englanti vai ruotsi, itse asiassa ihan sama kyllä. No olla oma itseni itse asiassa, että olla oma itsensä, ja tämä on ihan tärkein. Vähän hymyillä kyllä,
voi juoda vaikka kylmävettä myöskin. Mutta kuin jo mainitsin, että mä aina yritän kyllä olla myöskin rentoutuna. Ja alussa yritän juuri kysyä, että moi, miten menee, miten sun päivä meni tai viikonloppu, onko sitten suunnitelmia, kertoa omasta perheestä, että vähän juuri se menee vähän, että se rauhoittuu juuri se hakija, että ei ole niin paljon jännitystä. Mutta ole oma itsensä ja ole vain rehellinen ja kaikki sujuu hyvin. Kyllä, kannattaa aina. Ja paras tapa on vain soittaa vaikka viikko myöhemmin haastattelun jälkeen ja kysyä, hei, onko tullut jo jotain päätös tai mitä kuuluu minun asiasta. Että aina kannattaa soittaa kyllä ja kysyä. Se on paras tapa kyllä. Se varmasti ei kukaan sano, että minkä takia sä soitat. Ja joskus se tapahtuu niin, että kun soitat monta kertaa, sitten se tulee, että ajaa, tämä henkilö olisi sopiva. Tämä henkilö on koko ajan aktiivinen. Tämä henkilöllä on hyvä työmotivaatio ja on halukas tulla töihin. Eli kyllä, kannattaa soittaa sen jälkeen. Toivon teille kaikille onnea työnhaussa ja toivottavasti löydätte unelmaa työpaikkaa Suomesta. Kiitos paljon.